Sitä viime vuonna. Mitä minun tuli kysyä, että kuka jakaa suoraan vaikka Jotain tuomarilta, jos se jakaa. Mutta onko keloksia tulossa? No tosiaan ihan nyt riamassa. Voit kysyä tuolta tuomarilta. Kyllä se varmaan suostuu. Jannu Koulu oli ihan vakava, se pelkäsi koko tätä pitkää sivua ja sitten tuolla pohjilla. Silloin, jos itse on niin kuin rento ja ratsastaa, niin silloin saa se hevosen uskoa, että menee. Se on just se vaikea yhtälö, että jos hevonen vähän jännittää ja sitten rupeaa itseään jännittää tai päinvastoin, niin sitten molemmat jännittää. Se on se ratsastaja, joka pitää lopettaa ensimmäisenä, niin sitten menee. Lisää vaan kato ratoja. Niin. Niin. Mutta sekin just tietää, että kauhean moni kisoja on mennyt. Se vaatii sen, että vähän niin kuin ratsastaa siellä radalla, että mitä usein näkee, just mitä tapahtuu, niin että siellä niin kuin halvaantuu. Menee sinne radalle ja sitten yhtäkkiä on niin näin. Ei tee mitään enää. Ja sitten tulee just niitä tilanteita, että ne vähän järjittelee siellä täällä. Täällä meillä on 5 hankaa. Onko nyt siis ensi viikolla niin keskiviikko torstaina joulusta? Ja sitten perjantai, kun ollaan kentällä eilen joulun hallitus, oli hyvä joulu, koska pitää silloin ajaa mutta nythän niin saa ihan ruokanmaittoja kuulostavan ohjelmaan. Kiva, jos mä herätin aamuun, mulla oli kellokäytössä kasvoin, mä en herännyt sitä ennen. Sataa kauheaa lopettaa. Sitten